tosiaan yllättävää kyllä on aina mukana. Mulla ei ihan hirveän monta avainta tässä on. Lähinnä just kotiavain ja häkkivaraston avain toimii itse asiassa samassa, mutta siis se avain millä päästän tai siihen lukkoon mikä on meidän häkkivarastossa niin oli ennen tässä. Mutta mä otin sen pois, että poikaystäväkin pääsi sinne. Joten nyt tässä on vaan mun pyörän avain ja kotiavain. Ennen oli myös kotikodin avain, mutta ei enää. Ja se nyt tässä on aina avaimen periä. On tämmönen kiva pikkunen, mikä huitulla tää on. Tästä mainitsin jollain videolla, missä mulla oli semmonen pussukka, missä oli semmosia kullan värisiä mitä? En ole glittereitä. Sikkuin. No kuitenkin. Semmoisella kullanvärisellä pussukalla oli tämä tällainen siinä veskarissa kiinni, joten mä otin sen ja tein sitä avaimen perän itselleni. Sitten löytyy pullon avaaja. Nyt ei oo kyllä hetkeä sitä tarvina, mutta aina jossain kun on ulkona vaikka istumassa kavereiden kanssa, niin jollain on semmonen vaikka pullo tai limupullo tai joku, mihin tarvii pullon avaajaa. Mulla ei itellä ikinä ole aikaisemmin ollut, mutta nyt mä löysin tällaisen ja olin silleen, että nyt mä oon tästä lähin se henkilö, jolta löytyy pullon avaaja. Sitten löytyy tämmönen koira. Tää on puinen ja tää on itse asiassa schnautzeri. Tää oli aiemmin mun äidin, mutta mä vähän ehkä sosiaalisoin tän häneltä. Tai tää oli hänet käyttämättä. Meillä oli schnautzereita kotona. Sen takia juurikin schnautzeri. Tämmönen puinen pieni figuuri. Ja sit löytyy Best Harry Potter Hufflepuff avaimen perä. Tän mä ostin Skotlannista. Hufflepuff on siis yksi näistä tuvista, mitä Harry Potterista on. Ja mä tein Harry Potterin sivuilla testin, jonka mukaan mä kuulun puuskupuihin. Joten sen takia sitten hankin tämän sieltä Skotlannista. Siellä oli ihan valtava määrä kaikkia tällaisia Potter-kauppoja. Mutta joo, avaimet mulla on yleensä aina mukana. Harmi jos ei oo, koska sitten on vähän hankalampi päästä kotiin. Sitten mitäs sitten löytyy? Tää on niinku yllätyspussi, joulupukki, laajakassi. Paitsi että nää on kaikki mun entuudesta omistamia. Tää nyt pysyttää reppotella. Airpod-kotelo. Mulla yleensä on nää mukana, vaikka tietäisin, että en tuu kuuntelemaan musiikkia. Mutta jostain syystä tuntuu jotenkin helpolta pitää näitä mukana, kun vertaa vaikka tällaisiin isoihin luureihin. Joskus nääkin kulkee tuolla repussa mukana, mutta joo. Näitä on paljon helpompi kuljettaa mukana, niin nää on sitten yleensä aina tuolla pikkutaskussa, jotta mä löydän ne helposti ja nopeasti sieltä. Mä en nyt hirveän pitkäksi aikaa viitti jäädä tätäkin naputtelemaan, vaikka tää on tosi ihana ääni, mikä tästä tulee. Mut mulla on tuolta niin paljon kaikkea tää repussa, ettei jäädä tää nyt koko päiväksi jumiin. Sitten täällä on itse asiassa useampi mun semmonen kynsitarvike. Mä tykkään pitää huolta mun kynsistä, joten täältä löytyy kynsisakset. Nopeat naputukset. Tai tää on näin on ne sakset vaan tämmöset
tässä ulos. Eli kynsiviila. Näitä on oikein 2 kappaleen. Koska voi lohjata kynsi tai tuosta liimasta voi jäädä semmonen innoittava räpelöinen reuna. Niin mulla on yleensä aina kynsiviila. Mulla oli itse asiassa ennen kuin mä edes käytin tämmösiä liimattavia kynsiä, niin oli aina kynsiviila mukana. Mulla on omat kynnet niin hauraat ja liuskuttuvaiset, että aina saa olla viilaamassa, kun ne katkeaa tai jotain muuta. Tää voisikin olla ihan hauska triggeri. Viilakynsi. Täytyy ehkä joskus tehdä semmonen kynsien laittaa video. Sitä on kyllä vaikea kuvata. Mutta voi siitä jotain kivaa ääniä tulla. No niin, kynsiviilat löytyy yleensä sieltä. Ja jostain syystä mulla on täällä aina myös tämmönen adapteri, jolla mä pystyn samaan aikaan lataamaan mun puhelinta. Eli sieltä löytyy toi lightning pää. Eli sama kuin mikä tossa on. Ja sitten löytyy toi tommonen 3,5 millinen jacki. Eli mihin saa kuulokkeet laitettua. Koska mulla ei oo sellaisia kuulokkeita, missä olisi suoraan tää lightning pääty. Ja jos mä kuuntelen musiikkia kuulokkeilla, joissa on johto, niin mä en pysty samaan aikaan lataamaan puhelinta ilman tätä. Koska toi uusin systeemi noissa iPhoneissa on niin typerä, että ei voi tehdä molempia samaan aikaan ilman adapteria. Joten semmonen on mukana, jos vaikka autossa haluaa kuunnella jotain. Mut sen takia mulla on myös noi kuulokkeet, koska sit mä pystyn, tai AirPodit, koska sit mä pystyn niillä kuuntelemaan samaan aikaan, kun mä lataan puhelinta. Ja viimeisenä pikkutaskusta. Nolottaa myöntää, mutta nenäsumuute. Yleensä mulla on aina mukana. Josta muuten tulee ihan kiva. Tykkäättekö te tällaisista läiskytys, äänistä, nestemäisistä äänistä? Onks tää kiva? Jos se on vähän hitaampi. Sitä on vaikeampi saada hitaammin ääni. Kommentoikaa ihmeessä, jos tykkäsitte tosta. Mutta siinä oli mun repun pikkutasku. Kaikki mitä sieltä löytyy. Joten siirrytään isoon taskuun. Ja tää on nyt täynnä asioita, mutta nää ois niitä asioita, mitkä mä ottaisin mukaan, kun lähden ulos. Ja itse asiassa nyt täällä on myös muutamat mun ostokset, mitä mä ostin Tokmannilta. Mutta mä ajattelin, että niistä voi saada kivat äänet aikaiseksi. Ekana. Ei voi lähteä mihinkään ilman rahakortteja. Tää on siis tämmönen Ideal of Swedenin puhelinkuori, joka on siis magneettinen. Mäpä näytän. Mä siis tykkään käyttää mun puhelimessa tällaista, mikä tää nyt on, mistä voi laittaa sormen tuolta ja sitten se pysyy paremmin kädessä. Mutta tää on magneetilla irrotettava. Ja tässä puhelimen kuoressa on semmonen magneetti, mikä sopii myös tähän puhelimen lompakkokuoreen. Ja nyt se pysyy tässä lompakkokuoressa. Pystyy tolleen modaamaan itselle sopivaksi, koska tää on näin paksu. Mä en kuitenkaan kotona esimerkiksi tykkää käyttää tätä
vessapaikassa suihkauttaa kainaloon. Toki silleen, ettei siitä koida muille ikävyyksiä, vaikka hajuherkille tai muille. Mä tykkään käyttää tällaista Rexonan suihkutettavaa Motion Sense Invisible on Black and White Clothes. Eli tästä ei pitäisi jäädä mitään jälkeen. Enkä huomannut, että jäiskään. Wow. Tää on melko täynnä, niin sen takia tää tälleen liikuttaessa vaihtaa hauska. Mulla oli ennen aina deodoranttia mukana. Mä en halunnut sitä paljon. Nyt mä en muista niin usein ottaa sitä mukaan. Mä tuun niin kiittämään itseäni myöhemmin siitä, että mä vaan heitän noin kaikki tavarat tonne sängylle, enkä laita niitä esim. Tänne takaisin. Ei vaan tästä ole helpompi kaivaa asioita sit kun täällä on vähemmän. Seuraavana itse asiassa uusin tämmönen pakkarilisäys. Nimittäin käsidesipullo. Olisiko tässä sama? No melkein sama kuin tässä äskeisessä. Mutta joo. Ennen mulla oli aina autossa käsidesiä, mutta isä muistutti, että se on muuten erittäin tulenarkaa tavaraa, eli ei kannata autossa pitää, ettei käy hassusti. Itse asiassa tää on joku vähän vanhempi antiseptinen keeli. Tää ei edes oo käsidesi, vaan antiseptinen keeli. Mutta mä oon tänään itse asiassa ostanut joskus jonnekin festareille. Kun joutuu pajamajoissa juoksemaan siellä. Mutta ei ollut kaikki mennyt siellä, joten nyt se kulkee mulla mukana. Jotta voi sitten huolehtia käsihygieniasta. Sitten, no otetaanpa nää Tokmannin ostokset nyt tänään. Nimittäin mä oon sellaisessa Facebook-ryhmässä nimeltä Kalenterimania. Liityin sinne silloin, kun tein tosi paljon bullet journalia ja kaipasin inspiraatiota. Ja siellä oli vinkattu tämmöset journaling design pad 24 sheets double sided printed. No kuitenkin tällaiset lehdet, missä on kaiken näköisiä erilaisia kuvia, tekstejä, merkintöjä, mitä voit laittaa kalenteriin. Mulla on nyt käytössä valmispaperinen kalenteri, mutta mä tykkään tällaisesta bullet journal hengestä. Täällä on siis, nää oli hauskoja tämmösiä kirahvia ja norsua ja mikä toi on tuossa reunassa? Sarvikuona. Ja tekstejä, millä voi koristella esimerkiksi niitä kalenterinäkymiä.
Ne on mun täällä äänestään mukana. Etten olekaan. Tänne mä usein myös laitan pienet asiat, jotka tarvii säilytää ja en halua hukkaan, niin kolikkopussiin. Aivan loistava. Joo ja. Purkkipussi. Mulla ei ihan hirveen usein oo purkkaa näin vasta. Nyt kävi niin, että mä sain jonkun R-kioskin sovelluksen ilmaisen tai jonkun semmosen kupongin. Mä en muista mistä olisinkohan niitten netistä tai jostain napannut semmosen ilmaisia purkkapaloja, rukumia mulla on niin kävin hakemassa. En muista hirveän usein syödä purkkaa. Mutta kiva se on olla mukana. Myös jos tuntuu siltä, että henki haisee pahalle, niin voi ottaa purkan. No niin, viimeisiä viedään. Pikku höttösiä täältä pohjalta. Kynsien laittoa varten tämmönen tikku, millä voi vaikka kynsinauhoja vähän niin kuin työntää pois tieltä. Mä en tiedä miten mä tällä tekisin ääniä. Tää on ihan hauska. No kuitenkin. Näitä on yleensä noitten kynsipakettien mukana. Mulla on tää nyt jostain syystä vaan jäänyt tonne. En mä sillä oikeesti mitään tee. Sitten löytyy pinsetit. Näistä monet tykkää näitten äänestä. Nää on ihan varmuuden vuoksi. Mä oon tämmönen varmuuden vuoksi tyyppi. Mulla on kaikkea varmuuden vuoksi. Näillä vois tehdä jonkun kivan videon joskus. Kertokaa ihmeessä, jos tuntuu siltä, että jotkut näistä laukun sisällöistä vois olla sellaisia, että näillä vois tehdä myöhemminkin videoita. Siitä löytyy ripsiharja, koska mulla on nää ripsien pidennykset, kiinteät ripsien pidennykset, niin niitä täytyy harjalla. Niin mulla on aina varmuuden vuoksi harja mukana, koska jos rupee ripsi vaikka töydöttää silmään, niin se on tosi ärsyttävää. Kiva se on saada pois tieltä. Hei, tästä tuli mieleen. Mä oon halunnut kokeilla sellaista. Tää on englanniksi. Tällaisia kutsutaan nimellä spoolia. Niin mä oon jonkin verran kattonut sellaisia videoita, missä mä tykkään siis tosi paljon inaudible-kuiskauksista, eli tosi hiljaisista, missä kuuluu vaan niinku konsonantteja ja suuääniä, mutta siitä ei saa mitään selvää. Ja suuäänistä. Ja mä oon jostain syystä nyt tykännyt tosi paljon sellaisista videoista, missä tätä harjaa niin kun jäystetään suussa tai nibbling niin kun jäystellään hampaissa. Tykkäisittekö tällaista? Olisiko se vähän outoa? Kyllä se vähän olisi, että ei ollut hyvä idea enää tuon jäystämisen jälkeen. Musta olisi tosi outoa ja hauskaa tehdä tollanen video. Älä kertokaa, jos tykkäisitte tollasesta. Joo, hei, viimeisiä viedään. Nää menee ehkä samaan kastiin. Tai tämmösiä desinfiointipyyhkeitä. Joo, nää on hand sanitizer alcohol free käsipyyhkeitä. Ja desinfiointipyyhkeet varmaan ymmärrätte tälleen tässä maailman hetkessä. Nää mä otin ravintolasta. Näillä yleensä pyyhitään kädet, jos on vaikka syönyt käsin jotain. Niin ravintolasta usein saa tällaisia kanssa. Nää on tosi käteviä nää desinfiointipyyhkeet. Tää on ihan joku pirkko käsidesinpyyhe.
tiedä miksi, koska en mä oikein niinku arjessa käytä tai pidä juoksia hirveästi kiinni. Tai mihinkään lähtiessä. Harvemmin. Mutta jos vaikka syö jossain ja juokset tulee tielle, you never know. Ja siis mun laukku on sen takia noin täältä, että mä oon niin you never know tyyppi, että lukiossa mun kaveriporukan semmonen yleinen vitsi oli, että mitä mulla ei oo, niin sitä ei tarvii. Mulla oli aina kaikkea ja sit mä lainasin asioita aina kaikille. Yhdessä vaiheessa mulla oli aina sakset mukana, lavastaria, no just noin perus deodoranttia tai laturia. Lainasin tosi usein. Yleensä mulla on aina kun mä lähden jonnekin, niin vesipullo mukana. Mutta tonne se ei mahdu, paitsi semmoset 033 pullot. Mutta niitä en juurikaan ensinnäkin osta, joten niitä ei ole mulla myöskään vesipullona käytössä. Et mulla on yleensä aina erillinen vesipullo. Ja no nykyään mulla on myös mukana aina maskeja. Mutta koska mä kuljen pääasiassa nykyään autolla, niin mulla on autossa ne maskit valmiina. Ettei unohdu. On tossa kotonakin, mutta helppo se on sieltä autosta nappaa mukaan just kun on menossa jonnekin. Ei tarvii edes missään pussukassa sitä säilytellä tai muuta. Niin se on nyt semmonen pieni lisä tohon, mitä mulla on yleensä aina mukana. Mutta joo, mä en siis yleensä katso tällaisia videoita, joten mä en tiedä miten mä onnistuin, vaikka tässä epäonnistuu. No voi onnistua kaikessa. Mutta no, mä toivon, että te tykkäsitte tästä silti. Mä en tiedä kuuluuko tää nyt olla sillä lailla, mitä just sillä hetkellä löytyy.